Esmen sudaraitteen Esmenistä. Kerran Juholla oli sarvi päässä. Minne katosivat ne kaikki ihmiset, jotka olivat eilen viemärillä? Hän varmistaa, että hänen äitinsä odottaa häntä. Kaikkia nauratti, että opettajan otsassa oli maalia. He ratsastivat läpi tiheiköiden. Piikanen keräsi varovasti munansa ja joutuisasti kiirehti torille kaupunkiin asti. Tytöt piirittivät hänet ja halusivat tietää, miten Kaisan oli käynyt. Mutta ei enää. Se nyt vaikuttaisi olevan suunnitelma.